Joo, päivä ja tieltäpä katsotaan sitten housuhommia. Tiellä on nyt tarjouksen näitä Sastan haikki housuja. Ykkönenhän, otahanko minä tuosta suon. No nyt ne tipahti. Niin ne on tämän näköisiä. Mitäpäs näytän tästä. Tuommoisia niinku kelta. Mulla on itellä tämmöset keltaset. Keltaset on itellä housuna ja näette oikein hinta on 189 ja ne on nyt tarjouksessa 120. Niitä löytyy eri värisiä, mustia. Sitten on niitä harmaita. Sitten tuommoista oranssia. Naisille on kanssa sitten omia värejä, kato. Tuosta punaiselta, tuosta sinistä. Naisille löytyy myös keltaista. Sitä oranssia löytyy. Sitten on nämä. Katsottepas tuo toinen. Toinen tarjous. Ja tuossa on miehillekin sinisiä. Ja sitten on tässä niin tämän näköisiä. Tämän näköisiä housuja. Vihreä. Nämä on ne kurut. Sasta kuruhousut ja nämä on tässä on 60. Toivottapa se hinta. Se oli jo tässä 169 on näihin oikea hinta ja nyt ne taas olla 110 euroa. Minä laitan ne verkkokauppalinkin ja noitakin kuruja löytyy eri värisinä. Värisinä, että voi katella sieltä verkon puolelta. Semmosia hyviä vaatetarjouksia on siinä nyt. Ja sitten katsotaan tästä, niin on tullut meille niitä tämmösiä vaappuja. Elikkä näitä tekee HP Uisti. Ja se tekee näitä kerran vuodessa 1000 kappale erää. Ja nämä on kuulemma niin kysyttiä vaappuja, että näistä vanahostakin käytetystä maksetta ihan hyvin, että ne on täysin käsityötä ja meiltä löytyy näitä nyt niin kaikkia väriä niin 10 kappaletta löytyy. Ja siinä on tuommoista. Ja näillä on vuotettu Suomen, muistaakseni tällä värillä savumuikku, niin Suomen mestaruus vuotettiin jossain. En muista missä sarjassa, mutta jossa se on vuotettu. Muitakin kilpailuita on vuotettu ja isoja kaloja suotu sun muuta. Niin. Siinä on veto, ketkä vetohommia harrastaa, niin herkkua niille. Ja tosiaan tämmönen erä vaan on nyt myynnissä. Ja se tosiaan se tekijä, joka tekee noita, niin se tekee tuommoisen erään aina ja erään myyntiin. Ja oliko se tässä 1000 vaappua tekee myyntiin ja niitä on kolmessa paikassa myynnissä, eli meillä ja kahdessa muussa paikassa Suomessa, että siinä on ne paikat, missä niitä vaappuja saapii. Ja nekin löytyy sieltä verkosta. Mutta tämmöiset tarjoukset tähän päivään ja jutut ja lopetellaan näihin kuvia tunnelmaan.